Aina tämmöisiä virittelyjä. Mikä meininki, Kaustinen? Ei kuulu!
Feodorov. Rummuissa Kevin Franset. Italia cello Nicholas Franset. Ja minä olen Anni Nouman Kaarinan Jari Hilda. Anna mulle Harry Jari Hilda. Nyt joo, ollaan silti lopettamassa kohta. Meillä on viimeisen kappaleen vuoro. Eli niin, se on Annin Oulan joiku. Niin kuin mä sanoin, mä oon Annin Oulan Kaarinan Jari Hilda. Tai siihen perustuva kappale.
Weltimoina. Lähde kanssani. Thank you.
suuri kunnia meille. Kiitos. Kiitos Kaustinen. 2017. Kiitos. Kiitos. Kiitos.